Moi, mun nimi on Julia. Mä oon Annika. Mä oon Kata. Mä oon Hanna. Me tosiaan perustettiin nuori-yrittäjyyskurssilla yritys nimeltä #somethingny, jossa me tarjotaan muun muassa sosiaalisen median palveluita. Sitten me kanssa tehdään nettisivuja, taltioidaan tapahtumia ja valokuvataan. Nuori yrittäjyyskurssi tarjoaa opiskelijoille mahdollisuuden harjoitella yrityksen pyörittämistä. Se on myös turvallinen tapa tienata hieman taskurahaa ilman taloudellista riskiä. Something NY tarjoaa palveluitaan sekä yrityksille että yksityishenkilöille. Ja me hinnoitellaan jokainen projekti yksilöllisesti. Jos haluat pysyä ajatella siitä, mitä me tehdään, tykätkää meistä Facebookissa. Ja voitte ottaa meihin yhteyttä sähköpostilla. Me ollaan #somethingny. Ja tavataan somessa. Me tarjotaan sosiaalisen median palveluita yrityksille. Me ollaan niin iloisia.